No niin, nyt kun on vieraita käymässä, niin on hyvä ottaa tämmönen vähän isompi puuvo kepua taas. Ja tässä on Vatrappe Trappist Quadruple tällä kertaa. Vaikea käsitellä on niin iso puuvo, 10% näemme, oho, 75 millilitraa. Tuommoinen vähän tummempi kuin se edellinen ja vaahtos silleen kohtuullisen paljon, mutta ei ylitse vuotavasti. Semmoinen hieman monenlainen humalaa sieltä nyt tulee, mutta aluksi oli vähän kumma tuoksu, mutta pannaan se ehkä tänne asin piikki. Ehkä tässä oli jotain tiskikoneesta jäänyt, koska se ei vaikuttanut kepulta. Mutta semmoinen humalainen. Mallasta on kyllä runsaasti kanssa. Ja humalaa semmoinen oikein suussa napsaa henkinen, työ voimakkaasti kaikenlaista. Oikein hyvä vahvan oloen ystäville. 4/5.